Lapsetilta Juhan Granholm, teillä on tulossa mittavat Angry Birdsin mukana huomattava aktiviteettipuisto. Kerro, mitä tämä aktiviteettipuisto kaiken kaikkiaan tarkoittaa? No, aktiviteettipuiston suurin ero teemapuistoon on se, että aktiviteettipuistossa vierailija on itse se, joka tekee asioita. Eli teemapuistossa odotetaan, että kone tekee jotain sinulle, mutta aktiviteettipuistossa sä teet itse heti, kun tulet sisälle sinne. Tämä on ehkä se pähkinänkuoressa suuri ero. Miten iso hanke tämä Vuokatin nyt Superpark-nimellä kulkeva hanke teille on? Lapset on toiminut 42 vuotta lähes 50 eri maassa ja tämä on kotimaassa suurin kohde, mitä me on ikinä tehty 42 vuoteen, että erittäin tärkeää meille. Me ollaan hyvin ylpeitä tästä. Tähän itse asiassa avaamisen on aikaa semmoinen 4 kuukautta. Miten kova hoppu teidän tehtaalla tulee tuottaa nämä kaikki rensselit tähän kyseiseen aktiviteettipuistoon? Meillä tällä hetkellä käy siellä tuotanto aivan täysillä ja useammassa vuorossa. Ja tuotanto tullaan saamaan aivan varmasti ajoissa liikkeelle. Suurin haaste ja tärkein rooli tässä on nyt meidän asennustiimille, joille jää noin 2 kuukautta aikaa sitten asentaa kaikki tämä. Ja me tullaan resurssoimaan tänne merkittävästi enempi henkilöitä kuin normaalisti tultaisiin tämän kokoiseen kohteeseen. Me halutaan kunnioittaa sitä, että joulukuussa avataan ja saadaan sitten turistikausi heti käyntiin. Ja siellähän on sitten sisällä siellä infrassa myöskin interaktiivisia tuotteita teini-ikäisille ja aikuisille. Esimerkiksi DigiWall kiipeilyseinä ja sitten tämmöinen interaktiivinen jalkapalloseinä, jossa voi harjoitella tarkkuuspotkuja tai nopeuspotkuja tai muuta sellaista. Et siellä on todellakin koko perheelle sitten aktiviteettia.